Joo, se on Kiuruvillen lordi täällä, teidän johtaja, narsisti ja kaikkea muuta. Joo, tuossa on muuta sitten niin vaneeria. Sehän on kyllä toiselta puolella, se tästä näe, mutta se on tuommoista karheita sitten toiselta puolella, niin sinne jalakapittää ja tänne tehdään sitten tosiaan niin venneeseen lattiat siitä. Tasaiset lattiat pyöräytetään tuohon. Saa pestä penne. Tuossa on kaikista ärsyttävintä, kun sitä kaikkia tuommoista, mitä se onkaan tuommoista vitun paskoa aina tullaan venneeseen, niin jaksas, niin pitäisi hommata semmonen, nyt kun se on tuolla vesiltä poissa, niin että yleensä kun rannassa on tuolla vene, niin semmonen joku suoja peite, mikä vette tuohon aina yöajas pieleen. Niin ei lentele kaiken maailman hilut tuonne venneessä. Mutta tosiaan, niin pyöräytettä ne tasaiset lattiat siihen tehdään, niin on sitten mukavampi seistä siellä veneessä ja näin poispäin. Mutta ei se mitään. Tänään tuli muutamia kaloja, että katsotaan niitä sitten kalastusvideon puolella, että milloin tuossa tullaan jakso märkättyä. Muutamia kaloja on naahalla jo entuudesta, niin eiköhän niistä kohta ala jaksoa tulla. Tullet näistä alakukaven jutuista ja näin. Kyllä. Tähän tässä pikkuhiljaa syömään. Tuossa äsken tulin tosiaan kotiin vasta ja vesiltä ja vähän syömään ja sitten odottelemaan Suomen peliä. Ai. Suomi voittas pelin ja sitten vielä siinä illan kähmyrässä niin vähän lipasis pimpettiä ja oikein huolella kuule lipasis pimpettiä, niin ai. Kylläpä tekis namia. Mutta Suomi häviää, niin sitten joutuu kakkosen nipetään. Ai. Voi mahoton paikka. Teikka, tässä vähän informaatiota. Vähän blogia tästä niin. Informaatiota, missä mennään. Tästä tehdään pikku videota siitä, kun väsäättään tuohon se lattia. Niin. Siitä kiinni. Pientä blogia. Mutta ei tässä tämän kummasempi, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.